useampi päivä on oltu tässä Pixtee-lahdessa. Rauhallista tässä on ollut. Ja mutta on ollut kovat tuulet, jotka nyt tietysti ei ole tähän ylettänyt, ja sateista, märkää, ei kauhean mieltä ylentävät kelit. Nyt tuohon länsipuolelle on muodostumassa kaunis, pyöreä, korkea paine, joka täällä kääntää tuulet etelään. Eli täällä paitsi nyt sen korkeapaineen vaikutuksesta kirkastuu, niin kylmenee. Tänä aamuna oli 7 astetta, joka vastaa ajankohdan keskiarvoa. Viime viikkohan oli tavallista lämpimämpi, mutta sateisempi ja kaikista sateisen. Eilinen päivä oli varsinainen sadetuulipäivä. Mutta yllätys, yllätys, minun elämässä hieno päivä oli meidän lääkkiksen kurssikokous, ja rakkaat kurssikaverit järjesti mahdollisuuden minun osallistua etänä. Kiitos myös nykyteknologiaan, se onnistui ihan kivasti, oli ihan hienoa nähdä kurssikavereita. Minä muistan silloin nuorena, juuri aikuisena, niin joskus kurssijuhlissa Tivolissa vaan istuin ja katselin, että kuinka hienoa porukkaa ja kuinka hienoa saada olla osa sitä porukkaa. Kaikki niin kuin persoonallisia, aktiivisia ja kurssijuhlissa tietysti iloisia ja kaikki hyvin eri tavalla, mutta kuitenkin omilla aivoillaan ajattelevia ihmisiä. Oli silloin ja on edelleenkin suuri ilo ja kunnia olla osa sitä porukkaa. Kiitos kovasti, kurssikaverit, tästä mahdollisuudesta saada etänä tavata teitä. No, se näistä henkilökohtaisista asioista. Nyt on kuitenkin selvästi niin kuin kirkastunut ja parempi tuuli. Nostamme ankkurin ja suuntaamme tuonne Bernie Islandin itäpuolelle. Sieltä löytyy toinen historiallinen lahti nimeltään Adventure Bay. Katsotaan, josko me päästä sinne. Se nähdään tuossa ulkopuolella, kun totuus näistä tuulista paljastuu. Muutaman kerran pyöräytti, ehkä olisi voinut vähän hehkuttaa tuota konetta, mutta hyvinhän tuo nyt lähti.
tästä jää historiallinen lahti. Ja tuolla on se kalastusvene, joka on ollut aina siinä Poijussa meidän naapurina yöllä. Ravistaa nyt tämä maininki ja ennen kaikkea aalto tulee suoraan Etelämantereelle. Okei, purjehditaan. Rohkeasti nostettiin iso ilman reiviä. Ilmeisesti se oli oikea päätös. Tää tuuli on ihan kohtuullinen, mutta siihen nähden tämä Etelämantereelta tuleva merenkäynti niin on vähän hankala. Se on tässä just sopivasti terävöitynyt, että heiluttaa mastoa. No nyt ollaan päästy vähän siitä pahimmasta paikasta. Ollaan ikään kuin keskellä Tentrekastoja kanaalia. Mutta joo, nyt mennään ihan kohtuullisesti yli 6-7 solmua. Tuuli suurin piirtein lanteella. Tämmönen harmaa päivähän se on, en mie tietysti muuta odottanutkaan. Tai sanotaan, tämä on siitä parhaasta päästä. Säätietojen mukaan se olisi saattanut tihuttaa koko matkan ajan. Katsotaan nyt. Siinä aukee suuri Cloudy Bay. Bruni Islandin etelärannikolla. Tuolla on Bruni Islandin eteläisin kärki. Fiskis luodot. Tuolta voi tietyillä tuulilla löytyä hyviä ankkuripaikkoja, mutta suuri avoin lahtihan se on, niin kuin tästä katsoen näyttää. Okei, siinä on Bruni Islandin eteläisin kärki. Siinä on tommonen vuorikin, jonka nimi on, niin arvasitte, Mount Bruni. No joo, tossa pikkusen työntyy tommonen ikään kuin vuorimainen niemi myös idemmäksi. Sen nimi on Mount Banks. Okei, tästä me ihan kohta käännytään pohjoiseen Stormy Bayn puolelle, jossa on purjehduttu aikaisemminkin, ei kuitenkaan tällä laidalla. Ja silloin kun tultiin Tasmaniaan. Tässä kai on ne superlatiiviset rantakalliot. Eli onko ne nyt korkeimmat eteläisellä pallonpuoliskolla. Mutta aika mahtavat. Ei tee kauheasti mieli mennä kovin lähelle, vaikka kyllä siinä syväystä pitäisi olla, ei siinä mitään. Mutta joo, onhan tuolla aika kuohut. Ja ilmeisesti aika ikäviä virtauksiakin. Joo, nämä ne me kierretään ja mennään jonnekin tuonne taakse. Sieltä pitäisi löytyä lahti nimeltä Adventure Bay. Okei, hämärä alkaa tulla. Mutta nyt ollaan ankkurissa ja sataa tihuttaa. Nyt tulee ne tihkusateet, mistä minä puhuin aamulla. Mutta siihen nähden, mitä tuolla ulkona tuuli. Tuossa ihan ulkona tuuli semmoinen 10 metriä sekunnissa. Tässä on suojaista ja rauhallista. Aika tarkkaan suoraan vastatuuleen tultiin tähän. Luulin tämän olevan, miten nyt sanois, asumattomampi lahti, mutta tässä on aika paljon
asutusta. Tuolla pitäisi olla jossain kansallispuisto. Ja tässä nyt kuitenkin oli hyvä hiekkaranta ja hyvä hiekkapohja ankkuroitua. Ja tämä on historiallinen, ilmeisesti nimenomaan brittien paljon käyttämä purjelaiva aikana ankkuripaikka, joka on suojassa näiltä tuulilta, mutta ei pohjoistuulilta, jotka pruukaa olla kyllä täällä päin heikkoja ja harvinaisempia. Mutta kuulemma varsin suosittu. No, säätietojen mukaan ainakin ensi yö tässä pitäisi olla rauhallinen. Täytyy sitten katsoa siitä eteenpäin. Josko olisi semmoinen päivä, että voisi siellä kansallispuistossa kävellä. Pitkästä aikaa aika rantautua. Tuolla on ikään kuin tämmönen julkiselta näyttävä dinkhilaituri tai julkinen muu laituri. Siltä se näyttää, eikä siinä ole mitään liikennettä ollut tän aikana, kun me on Artemisin kanssa oltu. Muistaakseni jossain kartassa se oli merkitty dinkhilaituriksi. Mutta me menemme kyllä tuonne. Mä luulen, että se on luonnollisempi paikka rantautua kajakilla. Ja sitten lähtee uudestaan. Poiskin täytyy päästä. Heti kun pääsin Artemiksesta pois, niin joku ilmeisesti valas, pallopäävalas, tai olisiko tuo nyt sitten delfiini. Tuntui kiinnostuvan. Eiku, niitä on useampi, joo. Varmaan ne delfiinejä on Artemiksesta. Siinä ne. Ensin ne oli tuossa ihan Artemisin lähellä, sitten ne meni. Niiden aivoituksia aina ymmärrän. Mutta täällä niitä on. Takaisin tullessa nähtiin vallabeja. Valkoinen vallabi. Niitä on tällä saarella ja vain tällä saarella noin 200. Tämä oli mitä minä toivoin täällä näkeväni jossain Bruni Islandilla.
hänellä näyttäisi olevan pussissakin jotain. Eli suku jatkuu. Minkin täältä löytyy? Tässä lahdellahan ovat ankkuroituneet siis suurin piirtein kaikki tämän seudun suuret tutkimusmatkailijat. Museo kuitenkin kantaa kapteen Plaikin nimeä. Bountyn kapinan jälkeen hänen uransa jatkui ja hän kävi sen jälkeenkin täällä muutamaan kertaan. Ja itse asiassa toimi myöhemmin New South Walesin kuvernöörinä. Siinäkin hommassa hänelle tuli vaikeuksia lähinnä autoratiivisen ja itsevaltaisen johtamistavan vuoksi. Ja täällä syntyi kapinakin. Hyvällä häntä kuitenkin täällä nykyisin muistellaan. Ihan siisti museo. Ketään ihmisiä en sieltä löytänyt, enkä varsinaisesti mitään muutakaan yllättävää. Seuraavassa videossa ainakin. Luoteistuuli voimistuu ja käy puuskaiseksi ja merenkäyntikin ankkuripaikalla kiihtyy. Parempaakaan ankkuripaikkaa aivan lähellä ei ole. Pitääkö ankkuri? Sääennusteet ei todellakaan lupaa hyvää. Miten ongelma ratkaistaan? La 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 la